Rokotteisiin ja rokottamiseen liittyvien haittavaikutusten kun tunteminen on osa sitä rokotusten parissa työskentelevien ammattitaitoa ja se on myös osa sitä rokotusturvallisuutta. Nämä tavanomaisimmat haittavaikutukset, eli semmoiset odotettavissa olevat oireet, selviää yleensä jo ihan myyntilupaa edeltävissä tutkimuksissa. Odottamattomat harvinaiset haittavaikutukset voidaan havaita vasta sitten, kun rokote on otettu laajamittaiseen käyttöön. Kaikkiin rokotteisiin voi siis liittyä haittavaikutuksia, mutta on korostettava, että niitä esiintyy vain pienellä osalla rokotetuista. Valtaosa rokottamisen jälkeen ilmeistä oireista on lieviä ja ohimeneviä, ja vakava välitön rokottamiseen liittyvä anafylaktinen reaktio on erittäin harvinainen. Ja vakavat haittavaikutukset ylipäätään on hyvin harvinaisia. Rokotustapahtumaan liittyneet oireet tai rokotuksen jälkeen ilmenneet oireet estää hyvin harvoista jatkorokottamista, ja tämmöinen tilanteiden läpikäyminen ja asioiden selventäminen vähentää niitä turhia pelkoja esimerkiksi sitten jatkorokotusten suhteen, jos jotakin on rokottamisen jälkeen edellisellä kerralla ilmentynyt. Rokotettava saattaa jännittää itsestä pistämistä ja voi siksi reagoida hyvin sellainen kokonaisvaltaisesti itse siihen rokotustapahtumaan, että ei ole yksi eikä kaksi kertaa, kun on paniikityyppisiä oireita, hyperventilointeja, tulee käsien tärinää, sydämen tykytystä ja huonovointisuuskohtausta rokottamisen yhteydessä. Poissaolotyyppiset kohtaukset, vasovagaaliset oireet tai pyörtymisen pistämisen yhteydessä on kohtuullisen tavallisia, varsinkin kun lähdetään puhumaan sieltä jostain 6-vuotiaista eteenpäin ja nuoria aikuisia ja erityisesti miehiä rokottaessa, niin kyllä tämä kollaperaus on semmoinen kohtuullisen tavallinen. Siihen vaikuttaa paljon se, että jos on valmiiksi joku pistoskammo tai tämmöinen, niin sitten näitä voi ilmetä. Ja sitten pitää muistaa, että sen pyörtymiseen voi liittyä semmoisia kouristustyyppisiä nykiviä tooniskloonisia liikkeitä. Ne on ihan vaarattomia ja häviää yleensä siitä nopeasti. Ja niitä ei pidä sitten sekoittaa mihinkään epileptiseen kohtaukseen. Ja näitä pelkäämiseen liittyviä oireita ja vasovagaalisia reaktioita ja pyörtymiseen ei pidä sekoittaa siihen anafylaksiaan. Mutta anafylaksiaan aina varaudutaan tietysti rokottamisen yhteydessä. On hyvä muistaa se, että kaikki oireet, jotka ilmenee sen rokottamisen jälkeen, ei kyllä välttämättä johdu siitä rokotuksesta itsestään tai siitä rokottamisesta. Valmisteyhteydenvedossa voidaan mainita sellaisia rokotuksen jälkeen ilmenneitä oireita, joilla ei välttämättä ole sitä todennettua syy-yhteyttä rokottamiseen tai siihen juuri siihen rokotteeseen. Joskus tämä asioiden ymmärrettäväksi tekeminen voi olla vähän haastavaa. Omat hyvät ajantasaiset tiedot niistä rokotevalmisteista ja rokottamisesta on keskeisessä asemassa silloin, kun keskustellaan haittavaikutusriskeistä tai käsitellään rokottamisen jälkeen ilmenneitä oireita sitten rokotetun tai hänen vanhempansa kanssa. No mistä sitten saa sitä lisätietoa? No, terveydenhuollon ammattilaisen vastuulla on aina selvittää ja selventää tilannetta ja antaa tarvittava opastus rokotetulle tai hänen vanhemmilleen. Ja näitä rokotusten haittavaikutuksista ja niiden hoitamisesta ja jatkorokotuksista löytyy kokonainen osio jälleen kerran siellä rokottaminen sivuston hyödyt haitat puolella. Siellä käsitellään yksittäisiä haittavaikutusoireita ihan hoito-ohjeineen ja jatkorokotusohjeineen. Löydät toki tietoa näistä rokotukseen liittyvistä haittavaikutuksista myös yksittäisiä rokotteita kuvaavilta sivuilta. Ja sitten matkailijan terveysoppaassa on tietysti käsitelty muutamat rokotevalmisteet ja myös sieltä valmisteyhteenvedosta. Ja jälleen kerran päästään tähän kuvaan tästä rokottaminen etusivustosta ja siellä nimenomaisesti sitten se hyödyt haitat osio on se, mistä löytyy tämmöistä kokonaista pakettia siitä rokotusten haittavaikutusasioista. Rokotteilla on erilaisia kullekin tyypillisiä haittavaikutuksia, joita ilmaantuu vain osalle rokotetuista. Kun kerrotaan niistä mahdollista odotettavissa olevista oireista rokotettavalle tai hänen vanhemmalle etukäteen, niin silloin ne ei tule semmoisena yllätyksenä ja niihin voi varautua. Ja silloin myös niitä osataan hoitaa. Sitten tällä vältetään semmoista turhaa pelästymistä ja harmistumista ja väärinkäsityksiä. Ja sitten tosiaan, että jos jotakin ilmenee, niin sitten rokotettu tai hänen vanhempansa osaa toimia tilanteen mukaisesti. On hyvä muistaa, että se riittävä tieto on myös osa sitä rokotusturvallisuutta. Eli aina pitää opastaa sitä rokotettua tai hänen vanhempaansa ottamaan yhteyttä erityisesti silloin, mikäli ilmenee jotain epätavallisen voimakkaita tai odotettavissa olevista oireista poikkeavia oireita. Ja kannattaa aina kertoa myös mahdollisista harvinaista haittavaikutuksien riskistä ja siitä, milloin on sitten tarpeen oikeasti ottaa yhteyttä tai hakeutua vaikkapa lääkäriin.
siihen laadukkaaseen rokotustoimintaan ja rokotusturvallisuuteen kuuluu se, että sillä rokotetulla tai hänen vanhemmallaan on aina mahdollisuus ottaa yhteyttä sinne, missä se rokote on annettu. Rokotusten parissa työskentelevin on siis tunnettava vähän näitä rokotetyyppejä, sillä se rokoteominaisuudet vaikuttaa siihen, minkälaisia haittavaikutuksia on mahdollisesti odotettavissa. Et rokote sisältää läviä heikennettyjä taudin aiheuttajia voi aiheuttaa rokotteella esittävän taudin kaltaisia yleensä lieviä oireita. Asiallinen tiedon antaminen hälventää niitä turhia pelkoja. Esimerkiksi se, että kertoo aina rutiinisti, että MPR-rokotteen ensimmäisen annoksen jälkeen 5-15% voi ilmetä oireita, jotka on kylläkin yleensä aina lievempiä kuin varsinaisen taudin aiheuttajan aiheuttamat oireet. Et voi tulla vähän jotain tuhkarokovihdurokon kaltaista oirekuvaa. Näitä oireita voi lievittää ja hoitaa, ja nehän häviää yleensä muutamissa vuorokausissa tai viikossa. Tämä jo riittää usein lievittämään pelkoja, mahdollisia näitä haittavaikutuksiin liittyviä pelkoja siellä rokotettavien tai heidän vanhempiensa, mitä siellä voi valmiiksi olla jostakin rokotteesta. No sitten rokotteen ominaisuudet vaikuttaa myös siihen, että minkälaisia haittavaikutuksia ei ole odotettavissa. Et jos teillä on rokote, joka ei sisällä eläviä taudinaiheuttajia, niin se ei kyllä voi aiheuttaa sitä rokotuksella estettävää tautia. Tähän on tämmöinen tavallinen väärinkäsitys, jonka voi helposti oikaista jo tällaisella yksinkertaisella tiedolla. Et esimerkkinä tämä pistettävä influenssarokote, että siitä ei voi tulla sitä influenssaa, eikä sitten kyllä voi saada sitä tavanomaista flunssaakaan. Rokotusten parissa työskenteleminen on tunnettava ne keskeiset asiat sieltä rokotteen koostumuksesta ja antureitista ja rokotustekniikasta, että esimerkiksi nämä tehosteaineena käytettävät alumiinisuojat voi aiheuttaa paikallista ärsytystä tai vaikkapa steriilin absessin, eli märkäpaiselta näyttävän asian sinne ihonalaiskudokseen, ja varsinkin silloin, jos tätä rokoteainetta joutuu sinne ihonalaiskudokseen siinä pistostilanteessa. Et omalla toiminnalla voi vähentää haittavaikutuksia, että kun on oikea rokotustekniikka, oikeanlaiset välineet ja erityisen tärkeää esimerkiksi kun lasta rokotetaan, niin se huolellinen ohjaus siitä, että miten sitä lasta pidetään kiinni siinä rokotustilanteessa, niin se vähentää niitä mahdollisia haittavaikutuksia. Laaja paikallisreaktio voi sitten todella olla todella laaja. Tässä on kuva 42-vuotiaan naisen olkavarresta. Hänelle on annettu DT, eli kurkkumätä jäykkäkouristusteste. Illalla pistoskohtaan nousi laajainen punottava ja kuumottava alue, ja halka siellä oli ihan lähes 20 senttiä. Pikkasen nousi myös lämpöä, tuli kolotusta ja sairauden tunnetta. Paikallisreaktiot on niin tavallisimpia odotettavissa olevia oireita. Toki ei ehkä ihan noin isot paikallisreaktiot, mutta nekin on siis mahdollisia. Että nämä paikalliset reaktiot rokotusrajassa voi ilmetä ihan minkä tahansa rokotteen jälkeen, mutta erityisesti niitä nyt nähdään sitten jäykkäkouristus, kurkkumätätehosteiden ja pneumokokkirokotteiden antamisen jälkeen. Oireita alkaa yleensä parin vuorokauden sisällä siitä rokottamisesta. Tämä laajakaan paikallisreaktio, niin vaikka siinä olisi kuin sitä kuumutusta, punotusta, turvotusta, kovettumaa ja kutinaa, ihottumaa rokotusrajassa, niin se ei useimmiten tarkoita sitä allergiaa. Se antibioottihoito ei pääsääntöisesti ole tarpeen, vaikka se sitten voisikin olla semmoinen aika houkutteleva sen reaktion ulkonäön perusteella lätkästä antibioottihoito päälle. Oireita voi hoitaa kuume- ja tulehduskipulääkkeillä, viileillä, kääreillä ja tarvittaessa, jos siinä on kutina, voi käyttää antihistamiinia. Se paikallisreaktio ei koskaan estä sitä jatkarokottamista, ei myöskään semmoinen viiveellä ilmastunut paikallisreaktio. No siinä, jos jotain oireita ilmenee rokottamisen jälkeen, niin mitkä nuo on ne stepit, mitä sitten pitäisi tehdä? Täytyy aina tapahtuma arvioida, mitä siinä on ollut kysymyksessä. Sitten pitää miettiä, että jos kerran on oireita vielä jäljellä, niin aina sitten hoidetaan niitä oireita. Et ei vaan todeta, aha, okei, tuli jotain paikallisreaktio ja unohdetaan sanoa, että hei, tähän sä voit hoitaa sillä tulehduskipulääkkeellä. Tietysti tämmöinen ohje pitäisi antaa siinä vaiheessa, kun on rokotettu, että jotta siihen se rokotettava voi varustautua. Et miten niitä oireita hoidetaan, jos on jotain oletettavissa, että tämmöistä tulisi jollain tietyllä prosentilla ihmisistä. Sitten pitää miettiä jatkorokotusasioita, että mitä tehdään sen kanssa. On hyvin tärkeää kirjata sitten itse se tapahtumakuvaus ja annettu hoito sinne kertomuksiin, jotta sitten tarvittaessa seuraava ihminen näkee, mitä siellä on tapahtunut. Ja sitten pitää miettiä, että tehdäänkö se ilmoitus epäilystä tai todetusta siitä haittavaikutuksesta. Tapahtuma-arvioinnista ihan oleellista on se, että mitä, missä, milloin kysymykset, että minkälaisia oireita ja missä, oireiden luonne ja voimakkuus, niiden oireiden ilmaantumisaika suhteessa siihen rokottamiseen ja muihin mahdollisiin syihin. Kaikkea tämmöistä pitää sieltä pohtia. Sitten selvitetään oireiden kestoa ja niihin tarvittavaa hoitoa.
Että jos siihen on jo annettu ja sitten sinulle tullaan vastaanotolla kysymään jotakin, niin kaikkea tämmöistä kannattaa kirjata ylös. Monesko rokoteannos oli kyseessä? Oliko reaktiolle tai oireille joku muu tämmöinen luonnollinen syy, mikä voisi selittää niitä oireita? Sitten arvioidaan hivenen sitä, että oliko tämä nyt sitten rokotteeseen liittymätön oire, rokotteeseen liittyvä reaktio, odotettavissa oleva haittavaikutus, odottamaton tapahtuma, odottamaton haittavaikutus, oliko se luonteeltaan vakavaksi luokiteltava tai ei vakavaksi luokiteltava, oliko se joku pistostapahtumaan liittyvä reaktio. On hirveän tärkeää, että selvitellään sitä asiaa ja annetaan sitten tarvittava opastus sinne rokotetulle tai hänen vanhemmalle, että se luo sitä luottamusta ja vähentää sitä väärinkäsityksiä. Jos siellä on oireita vielä jäljellä, niin aina hoidetaan sitten oireen mukaan, että annetaan niitä hoito-ohjeita vaikkapa nyt sitä paikallisreaktiota varten, tai jos on kuumetta noussut, niin riittävä tehokas kuumelääkitys. Jos on tullut ihottumaan, niin sitäkin voi aina hoitaa. Ja sitten pitää erottaa aina ne tilanteet, joissa tarvitaan sitä välitöntä jatkohoitoa tai seurantaa ja kiireettömämpää lähetettä jatkotutkimuksiin. Siitä kirjaamisesta että se huolellisesti kirjattu se tapahtumakuvaus auttaa sitten jatkorokotuspäätöksen teossa. Meillähän on rokotussarjoja, joissa niin kuin saattaa olla hyvinkin pitkä väli ennen kuin tulee seuraava rokotus tai on joku tehoste, joka tulee vasta 10 vuoden päästä. Jos sitten edellisestä reaktiosta ei ole mitään kirjauksia, niin sitten on hirveän vaikea sitten jälkikäteen niin kuin setviä, että mitä siellä on tapahtunut. Ihmisten mielikuvat ja muistikuvat on todella, niin kuin, että sen paras ei voi olla. Että yksi eikä kaksi kertaa on jonkun konsultaation aikana saanut, että juu, en nyt oikein tiedä, mitä siellä on ollut. Ja, no en tiedä, mitä siellä on tapahtunut. No en ole itse tätä nähnyt. Että sitten jos ei ole kirjauksia missään, niin sitä on vaikea vähän usein selvittää, että mitä siellä oikeasti on tapahtunut. Että myöhemminkin pitäisi pystyä aina tarkistamaan, että mitä oireita ja milloin ilmeni. Ja sitten vielä se, että mitä silloin ohjattiin ja mikä oli mahdollinen hoito. Sitten kannattaa merkitä sinne myös se jatkorokotuspäätös. Että näin huolellisella kirjaamisella on merkitystä ihan sitten vaikkapa rokotusturvallisuusseurannassa. Ja aina tarvittaessa pitää kytkeä sitten, jos puhutaan, että rokottajan on ollut terveydenhoitaja, sairaanhoitaja, niin pitää tarvittaessa aina kytkeä se lääkärin mukaan tähän hommaan. Sillä jatkorokotuspäätöshän pitää tehdä. Siinä tehdään semmoinen riskinarviointi, että oliko joku muu syy todennäköisempi sille rokotuksen jälkeen ilmenneille oireille ja estääkö se tapahtuma sen jatkorokottamisen. Verrataan hyötyjä ja mahdollisia haittoja. Ja siinä täytyy niinku huomioida rokotettavan tämmöiset asiat ja tilanteet, eli sairastumisriski, jos se rokotussarja jäisi sitten kesken. Ja sitten pitää verrata sitä reaktion oireen uutisjutumisriskiä siihen rokottamattomuuden riskiin, että tavallaan, että jos joku sarja jää kesken. Pitää huomioida rokotettavan terveydentila ja perussairaudet. Joskus se rokottaminen voi olla erityisen tärkeää huolimatta aikaisemmasta reaktiosta. Ja sitten ihan tämmöinen perussääntö, että rokotetaan mielellä aina perustaudin hyvässä vaiheessa. No se jatkorokotuspäätös on aina rokote- ja tapahtumakohtainen, että hoitaja konsultoisi tarvittaessa lääkäriä. Lääkäri voi konsultoida hoitovastuussa olevaa lääkäriä, jos on joku tämmöinen perussairaustilanne tai erikoislääkäriä. No sitten harkitaan huolella, jotta ei mikään semmoinen tärkeä rokotesarja jää perusteettomattomasti kesken. Pääsääntöisesti jatkorokotukset voi yleensä antaa normaalisti siitä reaktiosta, tapahtumasta tai haitasta tai siitä haittavaikutuksesta huolimatta. Et sitten jos on epävarmuutta seuraavan rokottamisen suhteen, ei vaikka ajatella, että voiko seuraavalla kerralla tulla joku nopea ärhäkkä reaktio jostakin, niin sitä rokotusturvallisuustaso voi aina nostaa. Sitten mietitään, että rokotetaan seuraavan kerran lääkärivalvonnassa, lääkäri on jotenkin käytettävissä lähellä, ja sitten seurantaajakaa voi aina pidentää. Et välittömät reaktiot nimensä mukaisesti tulee yleensä välittömästi, että varttitunnin sisällä rokottamisesta, että harvoin tulee sitten tämmöisiä välittömiä reaktioita yli tunnin jälkeen rokottamisesta. No rokotevalmistajat vaihtuu ja rokotusohjelma muuntuu, että se oman ammattitaidon ylläpito on hirveän tärkeää. Sitten se key pointti tässä jatkorokotusasioissa on se, että selvitetään sille rokotettavalle tai vanhemmalle, että mistä siinä reaktiossa tai tapahtumassa oli kyse. Se jatkorokotuspäätös tehdään aina siellä paikallisesti, viime kädessä yhdessä sen rokotettavan tai hänen huoltajansa kanssa. Ja lääkäri on rokotustoiminnasta vastuussa, että se lääkäri pitää aina olla siellä terveydenhoitajien ja sairaanhoitajien backupina. Se on aina pitäisi olla käytettävissä näissä ongelmallisissa tilanteissa. Sitten kannattaa käyttää avuksi niitä THL-verkkosivuja ja älkä ohjatko niitä kansalaisia soittamaan suoraan THL:lle, että se on se terveydenhuollon ammattilainen, joka on velvollinen selvittämään sitä tilannetta aina siinä välissä. Sitten tehdään tarvittaessa se ilmoitus epäilemästä tai toteamasta haittavaikutuksesta. Ja tähänkin löydät ohjeet sitten rokottaminen sivustolta sieltä hyödyt ja haitat -osiosta, joka on tullut jo monen kertaan tässä mainittua. Sitten annettujen rokotusten huolellinen kirjaaminen on ihan se keskeinen asia myös haittavaikutusten seuraamisessa ja tutkimisessa. Ja jälleen kerran palataan tähän kuvaan, missä on jo monta kertaa oltu.
Tässä oli tämmöinen lyhyt briefaus tavallaan siihen, että me ollaan liukumassa kohti seuraavaa osiota, mutta jos nyt tässä välissä on näistä asioista kysyttävää, niin sitten saisi esittää. Täällä salissa nousee nyt käsi ylös. Tuli mieleen, tässä kun paljon puhutaan tästä kananmunaallergisuudesta, niin mikä on nykyinen kanta siihen, että kuinka allerginen pitää olla kananmunaallergisuudesta? No kananmunaallergikko, niin rokottamisessa voidaan oikeastaan sanoa näin, että pääsääntöisesti kananmunaallergikko voidaan useimmiten rokottaa. Jälleen kerran voisin näyttää, miten vastaus tähän kysymykseen löytyy, koska tähän on vähän pitkä vastaus muuten olemassa. Eli olemme siellä rokottaminen verkkosivulla, ja sitten on saanut varmasti sen kuvan ruutuun siellä, yes. Eli rokottaminen etusivustolta. Meillä löytyy täällä yläpalkissa mustalla jälleen nämä pääosiot. Nyt voidaan mennä vaikka, tähän tietoon pääsee monta kautta, mä opastan tästä yhden reitin. Voidaan mennä vaikka eri ryhmien rokotukset osiosta. Sitten sieltä vasemmalta aukeaa lista, jossa lukee lääketieteellistä riskiryhmien rokottaminen. Aukastaan, napautetaan siitä. Ja ihan ensimmäisenä siellä löytyy allergisten rokottaminen osio. Ja allergisten rokottamisen osiosta löytyy alisivu kananmunalle allergisten rokottaminen. No, tässä on sitten käyty perusperiaatteessa läpi siitä, että minkälaiset tilanteet voisivat vaikuttaa ja mitä pitää pohtia. Ja perusperiaatehan täällä on, että meillä on kahden tyyppisiä rokoteasioita, joissa joskus joutuu tätä miettimään. Ja nimenomaisesti näistä nyt sitten yli nousee tämä hedelmätetyissä kananmunissa valmistetut rokotteet. Ja siellä on aika selkeät ohjeet ihan kausi-influenssarokoteasioihin liittyen ja mitä tehdään juuri tätä tämmöistä porrastusta sitten tässä rokotusturvallisuustason nostamisen suhteen. Ja sitten meillä on nämä kananalkion ihosolussa valmistetut rokotteet, joissa käytännössä katsoen sitä ongelmaa tavallaan ei ole, että voit rokottaa kyllä kananmunan allergisen aivan normaalisti esimerkiksi MPR-rokotteella, puutiaisaivotulisrokotteella, koska nämä kananalkion ihosolussa kasvaneiden rokotevalmisteiden niin kuin lopputuotoksessa ei ole merkittävää määrää sitä ovalbumiinia. Eli täältä löytyy kyllä meidän sivustolta vastaus tähän asiaan. Oliko muita kysymyksiä? No, Terveyden hyvinvoinnin laitoksen sivustojen hakuominaisuuksista kysymys tuli, että löytyisikö tämä haulla, niin tämä hakukenttäominaisuus ei ole kauhean hyvä. Että ehdottomasti ihan opettelisin käyttämään rokottamisen sivustoja. Mä muistutan, että tämän syksyn, loppusyksyn aikana tehdään nyt nimenomaan semmoista linkitystyötä, että meiltähän niin kuin on laittanut tuohon Diankin esille, niin meiltä puuttuu näitä linkityksiä, että linkitystyötä tehdään, että sivujen välisiä linkkejä rakennetaan tänne, muun muassa tänne oikealle reunalle tulee käteviä semmoisia polkuja, että vähän joka sivulta pääsee juuri siihen sivuun liittyviin oleellisiin oheissivuihin. Et sillä tavalla sitä käyttäjäystävyyttä haetaan. Yksi kysymys taitaa olla tullut netin kautta. Joo, tämmöinen, kun että voiko haittavaikutus ilmetä vasta 2 viikon kuluttua? Kiitos. No kyllä, periaatteessa, jos se vähän riippuu nyt, mistä me puhutaan. Jos me ajatellaan nyt vaikka niitä eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia sisältäviä rokotteita, niin vaikkapa se MPR-rokotteen ykkösannos, niin siinä se aika haarukka, milloin ne tämmöiset lievät taudinkaltaiset oireet voi tulla, niin se aika haarukkaan siinä 5-14 vuorokautta. Että esimerkiksi tämmöisessä tilanteessa kyllä. Oliko muita kysymyksiä vielä? Se löytyy. No niin, täällä Stenka meille tekniikan ihmemies vastailee, että kyllä googlettamalla löydätte kysymyksen vaikka kananmunaallergisen rokottamisesta. Se on muuten ihan totta, unohdin tässä mainita, vaikka mainostelen koko ajan tässä meidän omia rokottaminen sivustoja, niin sinnehän siellä, kun panee kananmunaallergikko-sanoja ja sopivia hakusanoja, niin se ohjaa itse asiassa suoraan tuonne alisivulle ihan varmasti teitä.